No niin, hei taas. Seuraavaksi katsotaan mitä tämmönen tuote tullessaan. Eli Disney Neon Topsin valmistama. Mielenkiinnolla katsotaan. Joo. Täällä on käsittääkseni sellatteita konretteja tai sarjoja, mitä tähän on sisällytetty, jotka ei sano itselle yhtään mitään. Nimeltä voin tietää, mutta muuten. Mutta joo, 7 pakkoa ja jokaisessa pakassa on 5 konrettia. Ja tämän näköisiä. Ihan hyvän näköiset pakat. Ekana Tiny. Se näkyy aika huonosti tuo nimi, mutta nimi on Tiny. Mistäköhän tää on? Nyt ei haukea mulla. No, ehkä se selviää. Sitten Rizzo. Mä veikkaan, että tää on mupettaja. Vahva tunne. No niin. Nyt on ensimmäinen oikeasti tuttu. Viidakko genre Mowgli ja Baloo. Tää on insertti. Se on ihan hyvän näköinen lappu. Sitten Hank. Mustekala Hank. Mä en usko, että mä oon nähnyt tätä. Tätä Pixarin reanimaatioa. Sitten 22. Hahmon nimi on 22. En muista elokuvan nimeä, mutta olen katsonut. Uskallan väittää, että olen katsonut tuon kyseisen elokuvan. Sitten Wade Ribble. Joo. Pixarin ehkä olen nähnyt. No, tämä Vanellope von Schweetz. Tää on tää setin Diamite. Miten se lausuttiin? Diamante Paralleeri. Tossa on tällainen timantin kaltaiset. Tää on ihan hyvä veto. Ja sitten Nemoan Marlin. Tää taisi olla Nemo etsimässä. Sitten saadaan Pinokkio.
klassikko. Vaikka itse en ole ikinä tykännyt Pinokkiosta. Anton Ego. Niin tää on toi Rotoille, vai miten sä lausuttiin siitä se kriitikko. Se olisi hienoa, jos täällä tulisi joku toisto-Henry, Nimma-Henry tai muu. Jim Hawkins. Onkohan tää se Henry-planeetta animaatio? En tiedä, onko mä sitä ikinä nähnyt. En muista ainakaan. Ja no. Donald Duck. Ei kyllä. En editoi Scrooge McDuck, eli Roope Ankka. Miten nimet voi mennä näin sekaisin? Harmi vaan, että sitä alkuperäistä Ankronikkaa. Sitten Loto. Onkohan tää Moana vai Jana? Kumpi se nyt täällä onkaan? Täällä on joku... Tässä on joku foili päällä. Tää on nyt... Tässä mä luen mikähän tää on. Laitetaan muoveen, kun ei tiedä. Sitten Gil. Ja Kakamoon. Ja nääkin oli Vaijanasta, niin kuin se meillä päin tunnetaan. Niin päin se taisi olla. Moana taisi olla se Amerikan maalla, mutta se Suomessa on Vaijana. Sitten on Mupettia ja Dr. Bunsen Honeydew ja Breaker Mupeteista. No tää ei ole Suomessa kauhean tuttu. Sanri on ikinä käsittääkseni ollut. Se on Gargoyles Hudson. Mä en tiedä, onko tätä ikinä Suomessa näytetty TV:ssä. Lineaarisessa TV:ssä, niin kuin sitä ennen vanhaa tapahtui. Sitten Goofy the Movie 30-vuotis 30 vuoden juhlavuosi. Et se hessu. Laitetaan muoveihin. Ja sitten Violet Paar, Imper. Mä yhtään muista, mikä tämän voimat oli. Ei kyllä näkymättömässä voimakenttä. Siihen se lukee takana. Jos voitus lukee. Maleficent. Tämähän on se paha kuningatar, joka suunnittelee ilkeyksiä aina. Bluefy and Pucci. Tollainen. Niin tää on
mikä se tunne, mikä se ne oli? Tiedätte kyllä, jotka aihetta tunteet pelissä vai mikä se, ei se on niminen ollut, mutta Kierby. En muista, mistä oli. Joo. Sitten on Gill. Tämä on tuollainen diamante. Foile. Systeemi. Vaan ralleja. On talteen. Ja sitten... Oho. No niin. Epic Mickey. Steamboat Willie. Yes. Se on hyvän näköinen. Talteen. Muoveihin. Ja sitten on toi Captain Cantu, Lilo and Stitch. Kaksi pakkaa jäljellä tätä. Niin joo, tämä oli tämä Disney Neon value. Eli tämä oli se halvin, mitä näitä hankkin, mutta nämä oli ihan hauskoja. Sitten Red. Näitä en ole kattonut. Nämä on kai Disney Plusassa jotain näyteltyjä. Live action. Sitten King Candy, numeroitu 30/99. Tuli ihan hyvä. Tää taitaa olla tosta Räyhön Ralphista. Jos on yhtään kartalla näitäkään juttuja. Molemmat nähnyt. Kyllä 1 ja 2. Ja sitten Manga Madness, Jessie. Tällainen manga-tyylinen. Ja hauska. Muoveihin. Sitten saadaan Usko. Ja tää oli tästä. Kyllä tääkin pitäisi muistaa, mutta ei muista. Ei sitä muoveihin täytyy laittaa. Sitten en muista suomen kielessä nimeä, mutta Matenr, tää autot. Ja viimeinen. Se on sitten Kida. Tää oli Atlantis. Joo, tuossa luki. En osaa sanoa siitä. Sitten Bolt. Olikohan sehän Bolt, se elokuva. Se oli hauska. Sitten on Major Monogram. Olikohan tää näitä Phineas and Ferb, joista itse en tiedä yhtään mitään. Mä en tiedä, onko ne Suomessa mitenkään suosittuja ollutkaan. Sitten Foile. Tästä Kierby-hahmosta. Ja viimeisenä on Tiikenry. Se oli tätä Disney Neon pakkaa. Ihan mukin meneviä lappuja oli ja mitäköhän sieltä nyt saatiin.
tuli näitä diamanttefoileja tuli 2. Gilja, tää Vanellopekkohan toi oli. Sitten Hessu juhlavuosi, kortti. Ja Loto. Mietitään mikä kortti tää Loto on. Se on selkeästi tuolla foil, mutta tässä mä pidän. Tää on hieno. Ja sitten nämä 2 on ihan siistejä. Ja tää numeroitu 1 on ihan... Joo. Manga Madness. Ihan hyvä saldo. En valita. Seuraavan kertaan.